Tontut myrssisessä kuuttaamassa. Tässä Otsatonttu. Ja tuolla Jussitonttu. Hyvä. Jussitonttu, anna tulla. Vedä tupla. Hyvä. No niin, ja sitten Otsatonttu. Hyvä. Näin. No niin, sieltä vielä Jussitonttu yksi. No. Sitten sen jälkeen laitetaan kypärät. No ne. Hyvä. No niin, nyt loppui tämä kuvaus tähän. Tulkaas tähän eteen. No niin. Otetaan. Ja mites meni? Jussi. Tuus tänne nyt heti. Tässä näin. Katsos tänne päin. Miten meni? Okei. Okay.